No niin, tervetuloa Massika 61 videoiden pariin. Ja meillä on tänään vuorossa sitten Krepolis-pelistä 7. osa. Ja on näyttää olla edellisestä pelistä sen verran kauan, että ovat poistaneet minun edellisen kaupunkini tästä pelistä, pelifirman toimista. Ja jos tämä on sitten uusi kaupunki, odotetaan tässä vähän aikaa pelataan. Ei kauhean kauaa pelata, kun nyt on 5 peliä, jolla on jäljessä aikataulusta. Otetaan tämmönen lyhyempi peli tällä kertaa. Jatketaan tosta noin. Tämmönen 10 minuuttista 15 minuuttia peli. Aktivoida. Saha, tästäkö se painetaan? No niin, millä sitten sait pois tän systeemin? En mä tiedä. Mä ajattelin, että toisaalta oli vähän hyvä kertaa näitä, kun taasko. Et se mitä ettei. Joo. Ehkä tuo maatila on hyvä ottaa kuitenkin, koska maatila ottaa mutta on ensimmäinen tehtävä. Toi, että toi tulee valmiiksi, tämä mikä tää avaat. Sä vielä 7, että saat seuraavat palkinnot. 17. Oi. Paha saari. Paljon vihollisia tässä saareen. Mitä paljon on. Tää on tuo uusia juttuja. Tämä peli. Tässä on tämmöisestä. On se hyvä puoli, että nää ei näytä ollenkaan samaa tää peli enää. Toisaalta voi ihan hyväkin käydä nää läpi, koska tää on muuttunut tää peli. Tässä ennen tämmöisiä ollut. Tää on muuttunut tää. Ja teillähän tää on sitten hyvä tietysti, jos joku aloittelee Krepoliksen pelaamisen. Tämähän on innokamisen peli, että ei Forgio Fimbres ja Tripalvarssi. Taas taistella. Noin. Taas kun hyökentää. Vieläkö pitää taistella? Tää on muuttunut ihan erilaisesti tää peli viimeelle. Taas taistellaan.
Kuntas taistelua tässä pitää käydä oikein? Mä oon 4 jo käynyt. Asku pitää taistella. Onpas peli vähän muuttunut. Ei oo enää samanlainen kuin viimeis kun pelasin. Kyllähän se nyt kuukaudes ehti tai loppui 2 kuukaudes muuttuu. Onneksi on nopea, jos monen sekunnin pääsi. Vieläkö pitää väistää? Ilmeisesti. Heh. Montako taistelua tässä on ollut? Mitäs nyt? Ei kai vielä taistella. Tässähän ne tehtävät tulee tehty. Vieläkö taistellaan? Mutta loppuu joukot. Nyt on vaan kuollaan. Nyt kannattaa ne toisetkin joukot ottaa siihen. Montas tehtäviä on tehty? No. 8 tehtäviä. Näkehän tästä jotakin minkälainen peli nykyään on tästä. Näistä tehtävistä. No. Mikä? Tämä. Laajena. Oho. Tässähän. No, se jotain tapahtui. Mitäs tää on? Mitä? Nytkö tehtävät on tehty? Ei, mitäs tää? Karkota rosvot saarelta. Voita 25 taistelua vastaan. Oho. Kasvu laajana maatilla 3 tasolla. Nytkönä loppu. Loppu. Nyt on kaikki tehtävät tehty ja nyt on, ei ole, silti toi ei ole tehty. Vielä pitäisi 3 tehtävää tehdä. No, vaihdetaan siis maatila 3. tasolle, koska se on kaikki helpompaa. 25 taistelua on vähän vaikeampi homma. Aha, sotavoimia vaihdetaan perustaa kasarmi. Täällä on kasarmi. Ai niin. Kasarmi piti saada 1. tasolle. Verveä miakkosoturi. Miakkasoturi. Ja nyt noin monta miakkasoturia. Kyllä värvetä, mutta tässä meillä on vanhasta. Anna vaikka 2 miakkasoturia. Värvetään 2 miakkasoturia. Noin. Äkkiähän se ne värväsi. Ei ole ennen ollut näin nopea kyllä. Vai yhdenkö se värväsi? En tiedä. Mahtuuko ne vielä varastoon?
Mantromeda kaupunkiisi. Lohosta kakkoseen. Me laajennetaan nyt varastoa isommas, koska varasto ei kyllä riitä kauaa enää tila. Varmuuden vuoksi pannaan varasto isommas. Noi. Pannaanko me vielä varastoa isommas? Paljon se menee siinä kauan. Kannattaa laittaa iso varasto, että mahtuu. Tänne mahtuu nyt 1665. Jep. Ei olla robotteja. Rouh. No niin. Mites paljon se varasto nyt mahtuu? 2066. Ja hyvä. Täs maatila. No on vähän vapaa-väestö tilanne. Tossa on tommonen keltainen pollukkatuvan, että sitten kun se on ihan täynnä, niin sitten se varaston sitten ei ole yhtään. Tossa 53 tuntia tuotanto. Okei. Okay. Täskö meidän tehdään sitä low-postit. Ei oo tilan puuta, sanakaan. Mitäs tehtäviä meillä on? Sankari, Andromeda, Jumalan lähettä, Värvä, Jumalan lähettä, syksy. Hopea kaivos kakkostasolla ja taistolla pitäisi voittaa 15. Okei. Okay. Meillä yksi Jumala lähettää, se on yksi tämmönen. Ei neljää. Yksi tehdään. Yksi tehdään tosta. Ei mene kauaa. 2 sekuntia meni. Nyt meillä on yksi Jumala lähettää. Jonkun Jumala. Sehän voi olla vaikka aurinkojumala. Ennen tai jumista. Jumalista tiedä. Ei se tarvi olla se jumala, mikä on joku seurakuntajumala tai Allah tai Hindu tai mitä näin nyt on. Se voi olla ihan joku muu jumala. Metsän jumala. Jumala, joku vaan. Temppeli kolmoseen, hopeakaivos kakkoseen, Andromeda tai kaupunkiin. Otetaan se Andromeda seuraavasti, tosta kun me saatiin se. Oliks tää Andromeda täällä? Täällä ei oo sanota määrää silki. Määrää Andromeda kaupunki, kyllä. Estää tunti 30 minuuttia saapua, eli ei tässä pelissä saavu vielä. Eikä tiedä, saapuuko. Joo. Värvää, mä maksaa. Andromeda on matkaa nyt. Tommonenkin voi tankkia tai tommonen. Atalanta. Täällä on enemmänkin näitä. Kaikenlaisia. Noita ei saa lukos. Okei. Okay. Nyt sitten hopeakaivosta ja temppeliä laajentamaan. Taas temppeli, hopeakaivos. Pannaan toi hopeakaivoksen laajennus tosta. Käyntiin. Saatko sen temppeli? Onko tässä 2 tilaa? On siinä 2 tilaa. 2 on vapa. Temppeli. Mitäs sitten tehdään? Maatila on 100. Pannaan maatilaa vähän lisää vielä. Tässä on paikallonne. Joo, mitäs siellä on? Siis hopeakaivos, saha, niin saha voitais laajentaa. Sahaa voitais vähän laajentaa lisää. Moi. Maatellaan vähän isommaksi. Sahaa voitais vähän laittaa. Pannaanko me taas louhos? Pannaan vaikka yksi louhos siihen. Aika nopeasti tulee. Tässä aika nopeasti. Pannaan sinne hopeakaivokseen vielä yksi tasa. Kun meillä on varoja, niin täytetään varoja. Pannaan vaikka sahaa lisää yksi tasa. Saadaan vähän korotettua näitä tuotantoja.
Ei niin. Ei nyt toi. Joo, pannaanko kasarmi tuohon korotustasoon. Katsotaanko se menee mut aikaa. En yhtä mitään tiedä. 5 minuuttia 15 sekuntia. Eli 15 sekuntia. Aha, tunti 37, 16 minuuttia mennyt tässä pari, 10 minuuttia voitaisiin tehdä. 10 meinaa se alkuun, mutta pannaan nyt pyöreästi 20 minuuttia. Tähän niinku jännä, kun tähän niinku jää sitten tähän koukkuun tähän pelaamiseen, kun no niin innoissaan nyt, että kun etenee peli näin hyvin. Niin, mitäs sitten? No niin, niin taisteluja siellä maailmassa. Mitäs meillä täällä oli? Temppeliä yksi ja varastoa yksi taso lisää, ei niin. No tehdään vielä varastoa yksi taso lisää, kun se pyytää sitä temppeliä. Tai sit ei pysty tekemään, varat ei riitä. Ei oo tarpeeksi louhoskiveä. Me puuttuu 291, pitäis me puuttui 100. No, ja tää. Varastolainos. Mennään sitten kattelee taisteluja. No. Ei me saatu siitä yhtään. Maatilan laajentaminen. Temppeli maatilan laajentaminen. Pystyykö maatilaa laajentamaan? Temppeliä pystymme. Alkaa loppua raaka-aineet. Raaka-aineet loppumas. Mehän voitais oikeastaan tosta. Tuolla häällä ottaa vähän tosta. Noin, otetaan vähän lisää vielä. Otetaan vielä yksi kerta. Saadaan lisää tuolta vaan. Olen pelannut ennenkin, nyt jäädän. Nyt pitäis temppeli onnistua varattaa riittää. Noin, saatiin temppeli. Temppeli tosta noin. Kaksi minuuttia vielä pelataan sitten. Vaihdetaan peliä, kun mennään, että saada aikataulu pysyy. Noin, temppeli valmistu. Noin, palkinto. Siitähän saatiin ne herä palkinnot takaisin. Mites siinä on? Aktivoija. Ja ylipapettari. Muinaiset rituaalit. Ei nyt pääse siihen, kun mikähän tuo ylipapittari on. Senaatti. 3 tasolla ja saha. 5 tasolla. Okei. Mennään sinne taistelemaan vähäksi aikaa. Täälläkö me taistellaan? Tossa leiri. No niin, meillä pitäisi 25 taistelua käydä. Pitäis vähän tämmösiä kunnon tyypit tänne. Pannaan niin paljon, että toi ei pärä kyllä meille alkuukaan. Hyökkäys käynnisty. Missä se on? Me enää mitä? Hyökkäys käynnisty, mut... Mitä? Eikö se nyt saapunut jo? Mitäs nyt tapahtuu? Mikä? Se ei toi hyökkä. Mikä mun joukot?
Kuoliks ne kaikki joukot vai? Mitä? Miten ne voi kuolla kaikki joukot? Aha, joukot, mä valittin ne jo. Mitä tapahtuu? Ei ole. Mites tapahtuu? En voinut kuolla kaikki joukot. Mä olen pitkä määrä joukkoja. Mun joukot joutuu. Saapuminen. Omat yksiköt. Mitä? Mitä? Mihin mun joukot joutu? En tiedä. Joukot katosi. No, ei voi mitään. En tiedä mihin joukot meni. Ei mulla joukkoja enää. Ne hävis. No mennään sinne kotitilaan. Tonne. Pääset takasin. Jumiut. Jämähti peli. Me pääsit kylään enää. Strategia. No niin, kaupunki näkymä on täällä. Kasarmi. On, täällähän joukot on. 1122. Missä ne palkintojoukot on? En tiedä. Eikö ei yhtään joukkoja? Kaikki kuole. Aika paha. Tihreä sitten. En tiedä mihin ne joukot sieltä. Nyt on yksi noita. En tiedä mihin joukot katosi. Ne vaan katosi. Nyt mulla on kaksi sotilasta. Ihme paikka. Joukot katosi. En tiedä mihin menivät. Tai joku matkalle. Ei näy missään. En tiedä mihin joukot meni. Tuotetaan raportteja. Tämä massikö hyökkää rosvuleiriin. 1.30. Kypsii. Tämä. 9 kuoli noit. Tulihan mun paljon enemmän joukkoja kuin mä hävisin. En tiedä mihin hävisi. Joo, kun ne katos mun kaikki joukot. Mulla oli mun mielestä enemmän joukkoja. Vai olikohan mulla? Jos se oli simulaattori, millä mä tein sen. Että mulla oikeesti mitään hyökännykkää. Mut olihan mulla kaikkia joukkoja. Kyllä mulla oli enemmän. En tiedä. Mutta jos me jätetään näihin näkymiin tää peli. Nyt on kuitenkin 24 minuuttia mennyt jo, niin. Joo, tää oli Repolista 911 videonumero, Repolis 7, ja katsotaan sitten jonain päivänä seuraava osa taas. Massikko 61 nyt kiittää seurasta, kun tää oli perjantaisia, nyt on jo lauantai, niin saadaan aikataulua. Kiitos seurasta, näkemiin.